avauskokoonpanosta 4-4-2 ollaan liikenteessä. Joo, juurikaan ei muutoksia. Brasilia on näiden ottelujen välillä. Tähän avauskomsaa vähän enemmän sen osalta. Mutta toisaalta on mielenkiintoista myös nähdä, että miten Suomi tekee sen puolustamisen kanssa valinnan. Suomelle toistaiseksi 2 tappiota tässä Tournoi de Franceissa. Ranska oli avausottelussa 5-0 vahvempi, Hollanti sitten lauantaina 3. Päävalmentaja Anna Signeul 2 tappion jälkeen sitten on... No katsotaan tämä tilanne, jatketaan tuota juttua myöhemmin. Siinä nimittäin Duda pääsee laukumaan. Ensimmäisellä yrityksellään kunnolla itselle eteen, mutta edelleen Linda Sällström tulee lauko oikeallaan. Ja Lorena nappaa tämän kiinni. Todella vaarallinen Vikkelä laituri. Keskustaan syöttö ja Korpela torjuu loistavasti. Marta laukauksen uusi paikka ja Marta lataa yli maalista. Siinä nyt kyllä paikalla, mutta se purkupallo ei lähde tämän torjunnan jälkeen. Vähän epäselvyyttä, että ottaako sen Kuikka vai kuka sen ottaa, että kulmapotkussa. Juuri näin. Tämä oli valmennusjohdon selvä puhe, että näiden erikoistilanteita pitää muuttaa ja nyt sitä on muutettu. Se on sitten toinen. Ja samanlaista pankkelia noissa kulmapotkuissa ei voi odottaa, mutta laitojen kautta Brasilia on näyttänyt tässä nyt, kun on vähän konettaan saanut käyntiin, että siellä kyllä vaarallisuutta löytyy. Bornaidalle Franssille. Franssi. Ja sitten seinäpeli Koiviston kanssa. Franssi nousee boksiin. Sanni Franssi, mutta siihen vielä puolustuksessa kommunikaatio pelaa parhaalla mahdollisella tavalla. Siinä vielä nähdään tuo Sanni Franssin erittäin väkevä, hyvä nousi käynnistyy pikkuhiljaa. Hän keskitys boksiin, Santos Korpela vähän vaikeuksissa, mutta pystyy pelaamaan niin, että tuosta, mutta Rafaelle on vahvempi. Rafaelle nyt nousuun topparin tontilta, jyrää siellä useampiakin suomalaispelaajia, sitten vielä laukaus tammikuun alussa. Uusia haasteita hänelle. Jos nyt sitten puhutaan siitä, että Suomella on ykköset kentällä, niin kyllä se nyt ainakin tässä esityksessä on ensimmäisen tilanne repii, raastaa ja pitää huoli, että se sun oma vastusta ei ainakaan ohita siinä ja samat lainalaisuudet korostuu. Kerolin pelaa palloa. Näin tulee Santos oikealta. Santos on ollut aktiivinen toistaiseksi tämän ottelun alussa. Sitten Korpelalta vaarallinen pelaaminen, mutta loistava puolustus maaliviivalta. Ranskaa vastaan yksi pallo. Päästä meni omaan maaliin, niin nyt tulee kyllä aivan jäätävä pelastus siitä maalustalta. Ihan tyhjään maaliin pääsee siitä. Oliko siellä oli jo 3 Suomen pelaajaa. Kulmapotku ilmassa. Jälleen siinä on aikamoinen kasa pelaajia ja siitä se lopulta sitten kimpoilee. Nyt on pelaaja 3 vuotta pelannut, tai 2 vuotta pelannut, 3. kausi alkamassa Brasilian pääsarjassa. Leiro. Siellä viime kauden mestaruuden voitti Corinthians. Sitten laitaa pitkin Debinia tulee oikealta kaistalta. Pikkujamsa on häntä puolustamassa. Debinia saa siitä keskityksen aika vapaastikin. Franssi ottaa juuri ratkaisevalla hetkellä väärään suuntaan askeleen ja syöttö lipsahtaa häneltä ohi. Näin tulee Borchis boksiin. Borchis matala keskitys ja Korpela koppaa tämän helpon. Mukavasti kuuluu myös Helmarien kannatus Kaanissa, kun Sanni Franssi laukoo oikeallaan. Hyvä laukaus ja taisi vielä ottaa. Se näytti hetkellisesti jo tuo uhkaava tilanne olevan ohi, mutta Marta sai vielä pelattua pallon vaaralliselle paikalle. Kerolin seuraava yritys. Tälläkin Helmarien paidassa. Kovaa taistelua keskikentällä. Pikkujämsä, mutta pallo käy. Sivuria jäi silloin jumboksi. Nyt tulee Elli Pikkujämsältä aika vaarallinen pallo ja tästä on todella uhkaava tilanne avautumassa. Levitys vasemmalle, Pikkujämsä. Haltuunotto on hyvä, sen jälkeen seuraava kosketus ei yhtä hyvä. Joutuu siinä. Suomen kannalta tärkeää, että käytetään pallo tuolla Pikkujämsällä ja Hyyrysellä laita, lähdetään eteneen. Että sitä tilaa siellä todennäköisesti ei ole, vaan käytetään, saadaan Brasilia irtoon, prässi juo. Pääsi myös paikoille, niin nyt sitten Brasilia vasta hyökkäyksestä mahdollisuus. Marta kääntää vasurille, laukaus on terävä, mutta suuntautuu kuitenkin sen verran keskelle sen laukauksen. Hetken hän Martta ja Korpela kaikuvat. Hyyrysen suora keskitys. Ja se tulee siihen ihan hyvin Engmanin seudulle. Kuikka häntä vastaan puolustamassa. Martalta erinomainen pallo ja näin sitten Kerolin boksissa. Kerolin edelleen kääntää oikealle. Sitten keskustaa kohti, mutta Pikkujämsä välissä. Tilanne jatkuu. Martta harhautus ja oikealla laukan hallussa. Santos. Santosin keskitys tällä kertaa taka-aluetta kohti. Sinne tulee parikin pelaajaa, mutta kumpikin menee tilanteesta ohi. Etualueelle tulee ja siinä on kyllä hyvin vapaana nyt brasilialaispelaajat jatkamassa. Martan seuraava yritys. Hän on saattaa mukana ollakin, niin tässä on nyt paljon monta parempaa tekijää. Katsotaan sitä
Kuikka katkoo tämän. Kulmapotku tästä. Mutta pystyy liikuttaa Brasilia leveyssuunnassa myös ennen sitä etenemistä. Lyhyt kulmakuvio, keskitys karkaa liian pitkäksi ja tietysti parannettavaa myös löytyy, mutta kyllä tässä Suomella on ollut ihan eri lailla mahdollisuuksia ja eilinen puolustuksessa ja keskikentälle Luane Keroliininen tilalle. Me joutuu puolustuskannalle ottelu toisen jakson alkajaisiksi. Keskitys tulee rangaistusalueelle. Tässä on vaarallinen tilanne. Korpela seuraa katsellaan kun pallo jaksolle. Hyvästä paikasta laukaus, mutta ohi menee. Joo, hyvästä paikasta pääsee laukoon, mutta tärkeä nyt Hyyrynen, Malttu. Helmaritsen kuitenkin vielä selvittää uudestaan Depinia laidalta palloon. Ja seuraava keskitys tulee, sekin tulee kyllä vaaralliselle alueelle, mutta pikkujelleen päädystä yli nopeasti. Kulmapotku tällä kertaa peliin, Tamiresinen keskitys. Ja pientä kontaktia. Pysty kuitenkaan palloa pitämään itsellään. Näin pääsee Brasilia väliin, Depinia ja sitten Summanen saattaa hyvin. Vitoria Beijer kertoo. Seuraavalla kerralla tulee kortti, mutta tässä vielä säästyy ilman lappua, vaikka Siniolinen aikakauden aikana. Nyt sitten rytisee todella kova kontakti. Yhteen törmäys. Summanen on kentän pinnassa. Keskikenttä pelaaja. Siinä nähdään vielä tilanne uudestaan. Kova kontakti ilmassa ja sen jälkeen Summasessa on maali sulla nähty. Nyt nähdään sitten kun Jayce Ferreira tulee oikealta. Tulee vauhdilla loistava syöttö Depinian viimeistelyyritys vastassa. Ja Brasilia tässä nyt on niskan päällä aika vahvastikin. Ja Martta sortuu pieneen kikkailuun, mutta sitten pitää naam. Katsotaan nyt vielä kertaalleen uudelleen tilanne. Kyllähän siinä kyynärpäätä. Kumpi laukoo? Depinia kokeilee, ohi menee. Korpela siinä kyllä seuraa. Tässä vielä uudestaan tuo yritys. Kyllähän se muurin yli. Toisen jakson alkuun Jayce nousee boksiin ja sinne syöttö myös pelataan keskitys. Ja sitten Martan paikka. Martta laukoo vasurillaan, mutta hehtaarit huutelevat sitten ranskalaistuomari Beijerin suuntaan, että miksei peliä pistetä poikki, kun Santos sen jälkeen Jayce ahtaassa välissä käyttää käsiään. Sujunut siihen malliin kun odotettiin ja nyt tuntuu, että näin tulee jälleen Brasilia. Pidä laidassa, huudot kaikuvat. Martta vastaan Kuikka. Sitten syöttö tulee kuitenkin Martalle. Martta lähtee tekemään omaa nousuaan. Ja sitten palloboksi Vitoria nurin. Ei tule rangaistuspotkua tästä Brasilia. Oli lähellä. Se oli todella lähellä, koska se kyllä näytti, että siinä Aaoksen ehkä jalat kopsahtavat, mutta jos nyt näitä nykysääntöjä mietitään, niin se pelaaja vastaan keskialueella taistelussa nyt pääsee Depinia ryöstämään pallon ja Kuikka on vähän myöhässä, mutta tulee loistavasti taustalta. Mahtavaa puolustamista Natalia Kuikka. Sitä on pitkin ja ne hyökkäykset on jäänyt nyt mitä pidemmälle toki on edennyt aika lyhyiksi. Jayce pistää sinne juoksupalloa Martalle pelaaja, miten tässä kentällä tulisi käyttäytyä. Tuija Hyyrynen rikkoo. Tällä kertoo keskustaan. Sieltä nousee Luana. Luana nyt kun kerta tilaa tarjolla, niin hän nousee sitten ihan päätyyn saakka, mutta liian kova. Tiputaan alaspäin ja valmistaudutaan tosi ajoissa noihin pystysyöttöön. Se on kuitenkin menettää yhden pelaajan vastaiskusta, mutta edelleen kahden voimin sieltä tullaan. Danielsson nopeasti vaihto sen jälkeen boksiin. Sanni Franssi uudestaan Danielsson pienestä on kiinni. Danielssonille se viimeinen pallo tulee, mutta ei se kaukana ollut, että siitä Franssikin on. Santos Ölingiä vastaan lähtee haastamaan. Saa sieltä keskityksen tulemaan boksiin. Ja tässä on paikka. Pallo pomppii, se pomppii Korpelalle. Välistä se pallo boksiin tulee ja lähellä, ettei siitä 2-3kin brassipelaaja pääse ampumaan. Yhteispeli ja kommunikaatio pelannut. Se avaa Brasilialla paikan hyökätä. Näin tulee Brasilia Ludmila. Kääntö keskustaa kohti. Ja heille peliä. Martta, todella hyvä nosto Tamiresille vasemmalle. Tamires laukoo. Uusi paikka Tamiresilla edelleen. Pallo on boksissa pelattavissa. Suomi nyt aika passiivisesti myös mukaan. Onko siellä Koivisto edelleen kentällä? Kyllä vain. Ei kuitenkaan siitä tilannetta saa aikaan. Ja kertoo parempaa kuin tässä turnauksessa kertaakaan. Ja se tietysti toivottavasti antaa itseluottamusta ja tuo uskoa Suomen joukkoon. Martta palloon, sitten Vitorian laukaus. Pallo peliin Luana. Nyt haistaa hyvin Summanen riiston paikan.
Rantala pääsee vasemmalta tulemaan, laukaus. Lorena joudut. Toki tässä pari vaihtoa lisäajalla tehtiin. Sitten Angelina. Laukaus kuitenkin kimpoilee. Kimpoileeko kulmapilmojen teille? Sieltä se kiertää maalin eteen, Westerlund selvittää. Kakkospallo tulee vielä siihen brassipelureille maalin eteen. Paikkalaukaus tulee purkamaan. Ja niin päättyy tämä ottelu. Vielä aika kuumottava tilanne tuohon ihan loppuun.